Koska mä oon oikeastaan nyt pelannut Hearthstonea ihan mukavat määrät. Vihdoinkin tuli avoin beta, mulla oli alun perin ongelmia siinä, että kun oli se suljettu beta, niin nimenomaan mulle tuli se ongelma, että kun siihen pystyy osallistumaan tai haluat, niin kuin mä haluan osallistua tähän betaan, niin oli se ongelma, että se ei muistanut sitä valintaa. Ja mä en sitten tiennyt siitä, että tämmönen bugi oli olemassa, että se piti vielä varmistaa, niin sit mä sanoin, ups. Ja sit mä ihmettelin, että miksi mulla ei tullut siitä. Mä oon aika pitkään aikaa sit jo ilmoittautunut siihen, että mä sanoin, no ihan sama, antaa sit olla. Ja mä katsoin vaan sit striimejä ja muita. Mut sit nyt vihdoin, kun tuli tosiaan toi avoin beta, niin pääsit sinne mätkimään. Mä oon kyllä huomannut, että että on yllättävän suosittu, koska harvoin mä oon törmännyt niin monessa paikkaa niin kuin täällä niin kuin omassakin kaveripiirissä. Hei, mutta pelaat sä Harsaa? Joo, pelaa. Mikä sun on nikkiä? Niin edespäin. Mut siis tosi harvoin tämmönen peli. Okei, se on totta kai Blizzard, niin totta kai se saa hypeä, mutta kuitenkin yllätti itseni ainakin. Mut hei, tämmönen aihe, minkä mä pitän tehdä niin kuin pitemmän aikaa, niin nyt on oikeastaan hyvä aika siihen, koska niin moni on tästä puhunut nimenomaan Hearthstonen ympärillä, niin pay to win. Ja mä sanon ihan suoraan, että niin kuin ihan määritelmällisesti Hearthstone ei ole pay to win. Ja se on tosi yleistä, että kermiä käytetään väärin, koska en tiedä. Se on taas tätä, että halutaan sanoa joku superlatiivi tai joku tämmönen, että pitää vaan sanoa, että tää on niin paha asia, että sanotaan nyt tää. Vaikka välttämättä ei edes oikeasti tarkoita sitä. Koska pay to win tarkoittaa sitä, että sä saat maksamalla jotain semmoista etua, mitä muut ei saa. Se on niinku siinä. Hearthstoneissa ei ole ollenkaan tämmöistä ominaisuutta. Kaikki kortit, mitä pystyy maksamalla saamaan, niin saa muutenkin. Eli ei ole pay to win. Ainoa, mikä sitten voisi olla, että olisi ihan järkyttävä aikamääritelmä. Siis se, kun semmoinen, että sulla menee 10 vuotta saada tietty hahmo, tai että sulla menee vuosi tai jotain tämmöistä, mutta ei missään mene niin pitkään Hearthstoneissa. Ja sitten kun on free to play, niin tämmöinen systeemi pakko olla. Ei Hearthstone voisi olla olemassa, jos ei siinä olisi jollakin tavalla tehty niin, että ihmisiä incentivisoitas ostamaan tämmöisiä boostereita. Ja mun mielestä se on ihan reilu se systeemi. Siis sillä tavalla, että kun miettii, ja varsinkin kun miettii muita korttipelejä, jos me katsotaan, mä en itse pelon Magic of the Gatheringia, mutta se mitä mä voin sanoa on se, että ei siinäkään ole halpoja ne kortit, ja niin kuin todellakaan on halpoja. Varsinkaan, jos sä haluat pelaa tämmöisessä ihan niin kuin kilpailumielessä. Mutta totta kai, että sitä peliä ylipäätänsä voi pelata, niin pääsee sille peruspakalle. Mutta taas sitä kerran vertaa Hearthstoneen, siis totta kai on pakko sanoa, että Magic the Gathering on paljon parempi korttipeli. Mutta mä en itse lähtisi vertaamaan näitä kahta myöskään sen takia, että toinen on vielä niin kuin beta-vaiheessa. Ja sitten, että ne on myös aika erilaisia pelejä. Mä sanoisin, että Hearthstone on selkeästi kasuaalimpi, mutta se nimenomaan on hyvä asia, koska se erottautuu Magic of the Gatheringista. Ei meillä ole mitään järkeä yrittää lähteä tekemään peliä, joka kilpailisi Magic of the Gatheringin kanssa niin kuin syvyydessä. Peli on ollut niin pitkään, että mä en näe, että mikään peli voi saavuttaa sitä. Pelkästään se, että joku peli aloittaisi kasuaalina ja sitten loput menisi siihen vaiheeseen. Eli ja sit se, että ylipäätänsä, koska Magic of the Gathering on mulle pelottava, koska mä vaan katsoisin, mä tajuisin siitä yhtään mitään, koska se vaatii niin laajaa tietopohjaa. Siis totta kai mä voisin alkaa opiskelemaan, mutta ei mulla toisaalta ollut mielenkiintoa. Ja kun Hearthstone on mun mielestä ollut tosi viihdyttävä katsoa, koska kaikki mun mielestä ymmärtää sen, että mitä siinä tapahtuu, kunhan vaan joku selittää, mitä se tekee ja mikä tässä on pointti. Niin, ja sit sitten se pay to win aspekti, mun mielestä on tässä käsitelty. Mitä argumentteja sen puolesta voi sanoa? Se on niinku se, että sitä mä en käsitä. Hearthstoneissahan siis on tietenkin toi areena. Ja areena maksaa. Areena on sellainen, että sä valitset 3 herosta, ja sit sulle tulee aina 3 kortin vaihtoehdot. Ja sä valitset niistä aina yhden, kunnes sulla on yhteensä 30 korttia kasassa. Ja erona on myös se, että sulla voi olla useampi kuin 2 samaa korttia, kun taas sitten tässä valmiiksi rakennetussa dekissä sulla voi olla aina vaan 2 korttia kerrallaan. Ja mä en muista, oliks myös jotain rajoituksia sille, että voisi olla jotain tiettyä korttia vaan 1. Taitaa olla. Mä en nyt muista.
Niin ainakin legendarikortteja mun mielestä ei voinut olla kahta. Näin niin kuin legendaritason kortteja. Ja sitten jos me puhutaan muutakin legendarikorteista, eli ne on niin kuin, jos nyt Vovikieltä käyttää, no Vovista nyt ymmärtää, legendari on se paras, tai siis paras, sitä mä nimenomaan laittaisin hyvin sain lainausmerkkeihin, koska jotkut legendarit on ihan paskoja, niin niillä ei oikeasti ole käyttöarvoa. Ne on vaan niin kuin, vähän niin kuin Forte Lutos-tyyliin. Ja kaikki legendarit on sellaisia, esimerkiksi jos teet pelkästään niistä legendareista sen dekin, niin se on ihan täys paska. Siis se ei vaan yksinkertaisesti toimi. Se on ihan tosi vaikea pärjää niinku noobeille sillä dekillä. Eli Blizzard on nimenomaan vielä tehnyt niin, että noit peruskortteja, mitä sulta löytyy, niin on aika hyviä. Sanoisin näin. Sieltä puuttuu totta kai semmoset kortit, joilla sä voisit tehdä semmosia pakkoja, millä voisi ihan oikeasti pärjätä siellä niin kuin korkeammassa päässä, missä on parhaimpia pelaajia. Niin se on totta, mutta sun ei tarvitse kauheasti käyttää aikaa siihen, jos sä haluat yhdelle hahmoluokalle semmoisen pakan, millä sä pärjäät tämmöisille top 10 pelaajille tai muille. Joo. Eikä tästä. Niin ja sitten niin voisin vielä mainita, että siis Arena-runi on sellainen, että tai yleisesti tämä rahasysteemi on sellainen, että sulla on goldia ja sit sulla on dustia ja sit sulla on se, tietenkin se oikea raha. Ja dustilla sä voit tehdä tiettyjä kortteja, mitä sä haluat. Ja sä voit tuhota tiettyjä kortteja saadaksesi dustia, jos sulla on vaikka tullut jotain turhia kortteja tai ylimääräisiä kortteja, mitä sä tarvii. Ja sit ostaa niitä muita. Koska yhden pakan saa 100 goldilla ja siitä saa 5 korttia. Ja siinä muistaakseni yhden piti olla expert-tason vähintään. Jotenkin tälleen se oli. Ja sitten ja sit arena-runi on 150 goldia tai $1.5. Menee valitettavasti ulkomaista, sitten kannattaa tarkistaa itse. Mutta näin se maksaa. Ja arenassa siis on näin, että kun sä oot tehnyt sen dekin, niin sä, sun noi palkinnat kasvaa koko ajan, mitä pidemmällä sä meet. Ja jos sä saat 3 voittoa tai 4 voittoa, niin sä suurin piirtein saat takas sen, mitä sä oot maksanutkin siitä. Ja sit voi kuvitella, siis tosiaan ne voitot on aika isoja, sit mitä, kun pääsee siitä pidemmälle tyyliin johonkin 6 voittoa ja muuhun. Ja mun mielestä on tosiaan reilu systeemi ensinnäkin senkin takia, että se antaa mahdollisuuden hyville pelaajille saada paljon niitä voittoja. Eli oikeasti niin kuin tuntuu, että niin kuin he oikeasti, se, että mä oon tässä hyvä, niin se oikeasti maksaa mulle aika hyvin takas. Joka on mun mielestä tosi hyvä pelimekaniikka. Ja toiseksi se, että arena saa aika paljon lisämaustetta siitä, että siinä on ns. Kovat panokset. Vähän sama tapa kuin jossain Texas Hold'emissa. Kun sä pelaat sitä, niin siinä, kun sä tiedät, että sä tuut häviä rahaa, niin se peli on paljon jännittävämpi ensinnäkin. Sä jopa keskityt siihen paremmin ja mun mielestä sä myös nautit siitä enemmän niin oudolta, kun se kuulostaakin. Voi olla, että vois tehdä niin, että niitä voittoja vieläkin parantas. Et tyyli, että jos sä nyt voitat vaikka 2, niin sä saisit jo omas takas. Mut mä en sit taas tiedä, että siinkin taas tulee tää, että oikeesti Blizzard käyttää rahaa tän pelin tekemiseen. Että kuinka paljon ne saa rahaa, mut kun tää on nyt ihan täys mysteeri. Mutta mä voisin olettaa, että Blizzard saa jo nyt aika hyvin rahaa tosta kyseisestä pelistä. Koska niin moni on ostanut niitä boosterpäkkejä. Ja tietenkin siis yksi, mitä voidaan miettiä, on se, että onks ok vaatia rahaa beta-vaiheessa. Mutta se on oikeastaan mun mielestä vähän oma keskustelunsa. Ja sit mä en ole niin varma, mutta voi argumentoida, että tääkin on sen ominaisuuden testaamista, eli testataan, että toimiiko se kauppa siinä, miten se toimii. Eli kyllä mä näen, että siinä on myös tämmöisiä positiivisia argumentteja sen suhteen. Eri asia on aina se, että jos sulla on beta-peli, josta sä maksat itse siitä pelistä, se on hyvin kyseenalaista. Ja sitähän nyt on jatkunut aika pitkään ton
Early Access kaman kautta Steamista. Eli se, että sä maksat jo etukäteen jostain pelistä ja sä pääset pelaamaan sitä, kun se on beta-vaiheessa. Koska se vähän vie sen betan idean. Betan idea on se, että ihmiset viittii käyttää aikaa siihen sen takia, että ne voi raportoida niitä bugeja, mitä sieltä löytyy. Ja myös sekin, että vaikka ihmiset ei jaksaisi raportoidakaan niitä bugeja, niin pelien kehittäjillä on myös omat tämmöiset statistiikka-muut systeemit, millä ne saa tietää aika paljon. Esimerkiksi miten ihmiset pelaa, myös sitten näitä kaikkea, että onko ollut jotain ongelmia jossain kohtaa, kun onkin ollut tämän verran paljon pelaajia jossain serverillä ja niin edespäin, niin edespäin. Mutta lopuksi tiivistän, Hearthstone ei ole pay to win, sä oot hyvin heikoilla jäillä, jos sä yrität argumentoida, että se on. Sitä voidaan toki, voitais pohtia uudelleen sen sitä systeemiä, mutta mun mielestä se on yllättävän reilu ottaen huomioon, että kyseessä on Blizzard. Jos yhtään miettii, että mitä muuta Blizzard on tehnyt, Wink Diablo 3, niin sanoisin, että joo, on se yllättävän reilu. Pitää vaan toivoa, että se ei muutu mihinkään, koska meidän pitää nyt tosiaan muistaa, että nyt on beta kyseessä. Ja betat on sellaisia, että ihan mikä vaan voi periaatteessa muuttuu. Mä epäilen, että ihmisten vinnätys vaikuttaa mitenkään Blizzardiin, koska mun on vaikea myöskin kuvitella, että pystyisikö Blizzard tekemään taloudellisesti järkevän päätöksen ja tehtäisiin mukaan vielä reilumman. Siis okei, totta kai ei Blizzard ihan varmasti tappiota tästä pelistä tee, se nyt on täysin varmaa. Mutta se, että siitä tulee kyllä olemaan pitkä prosessi siitä koko pelistä, koska korttipelien tekeminen ei ole mitenkään yksinkertaista, varsinkin jos lisätään aina uusia kortteja. Me monesti unohdetaan, kuinka monimutkaista on tehdä tasapainoinen peli. Se on hirveän vaikeaa matematiikkaa ja alkaa laskemaan sitä. Koska mitä enemmän sulla muuttuu ja sen vaikeampaa sun on tehdä sitä, ja sä tarvit myös sitä pelistatistiikkaa. Se silloin on merkitystä, että jos sulla on yksi kortti, jolla on vaikka 2 attackia ja 2 HPta. Se, että sä muutat sitä vaikka sillä, että siellä on 2 attackia ja 1 HP, niin se muuttaa täysin sitä koko pelisysteemiä, varsinkin jos se on suosittu kortti. Et se on niinku tosi olennaista. Ja mitä kutsutaan nerfauksiksi, eli että vedetään jotain alaspäin tai että buffataan ylöspäin, niin ne vaikuttaa ihan siihen, että kuinka suosittua jostain hahmoluokista tulee. Eli koska WoWissa, siis mä rupean puhumaan WoWissa, mä en etäkö se, koska Hearthstonessahan on 9 hahmoluokkaa. Siinä oli yhdessä vaiheessa, itse asiassa aika monessa vaiheessa ollut silleen, että Mage on ollut se kaikista selkein klassi, mitä on pelattu. Nyt mä en osaa sanoa, musta tuntuu, että nyt on vähän tasapainoisempaa, koska nyt mun mielestä ei ole niin selkeää semmoista yhtä klassia, jota pelkästään pelattaisi. Mutta Mage koki aika kovia nerfauksia. Ja sitten oli myös yhdessä vaiheessa tämä priisti, joka oli ihan järkyttävä myös yhdessä vaiheessa. Siis niillä oli periaatteessa suurin piirtein vain ne 2 killiä, eli Magella oli Pyroblast, joka tekee 10 damagea, ja sulla on siis 30. Itse asiassa tässä vaiheessa ei varmaan kannata jatkaa videon katsomista, jos ei pelaa Hearthstone. Ehkä se mun on parempi sanoa näin, koska mä rupean vaan puhua asioista, että jostain ei tee selvää, vaikka ja mun pitäisi kautta hirveän aika selittää. Niin, kun mä oikein tekin Pyroblastilla 10 damagea 8 manakostilla, joka on ihan naurettava. Siis tässäkin on 2 manakostin ero, siis se nerfattiin 10 manakostia, mutta se vaikuttaa hirveästi siihen peliin. Koska 10 damagea on tietenkin 1/3 sun HP:sta. Eli sä voit periaatteessa 2 turnilla jo helposti se tuhota vastusta, jos sattuu nyt tuuri käymään, että sulla tulee ne pyroplastit. Mut niin, ja sitten priestillä oli toi mind control, 8 mana cost, myös ihan naurettava, koska sä voit ottaa kontrolli ihan mistä vaan. Ja se johti aika ikäviin tilanteisiin, ja sitten tietenkin priestillä ottaa huomioon myös se, että kun sä pystyt vielä buffaamaan niitä minioneita, niin se siinä voi tulla aika absurdeja tuloksia. Niin, ja unohdin mainita se, että itse asiassa Rogue taisi olla mun mielestä ensimmäinen OP-klassi, että se oli niin
vaan ylivoimainen, joka hän pelasi Rokuella. Siis, mä en itse pelannut silloin, mä vaan tiedän, kun mä seurasin tota, noita striimejä ja muita, niin siitä noista valitettiin aina koko ajan välillä ja muuta. Niin. Mut joo, ei kai sit sen enempää, mä rupean vaan höpöttelemään jotain omia. Niin. Voisin kyllä suositella kyseistä peliä, koska se on nyt siinä hyvä puoli, jos ehkä kerrankin päästään sisälle korttipeleihin. Tai siis voidaan innostaa ihmisiä, ja se hyvä puoli myös siinä, että toisen kuin Magic the Gathering, niin se ei ole yhtä hämmentävä katsoa. Pointtina mulla on edelleenkin se, että mäkin pystyin tajua ekalla kerralla, kun mä katsoin ensimmäistä kertaa Hearthstonen matsia, niin mä tajusin, mitä siinä tapahtuu. Mä katsoin Magic the Gathering, niin mä olin vaan se, what? What? Ja sama aika monessa muussakin korttipelissä. Et se on jännä, että niinku Hearthstone ymmärtää siinä mielessä, ehkä paremminkin kuin jotain pokeria, siis kun sitä näkee. Siis jos oletetaan, että sä et koskaan vaikka tiedä, on nähnyt pokeria, mitä pokeri toimii, niin tota, siinä mielessä joo. Koska sulla on yksinkertaisesti, sulla näkyy ne kaikki, että hei, tossa on attack, tossa on HP, tossa on ton sang, mä käytän nyt sitä englantia, vaan hieron HP-määrä ja se nyt tietenkin tarkoittaa sitä, että kun menee nolliin, niin siitä kuolee. Mun pitää estää se sitä tapahtumasta ja mun pitää tappaa toi toinen ensin. Hyvin yksinkertaista ymmärtää. Tietenkin pelissä tapahtuu hyvin paljon eri asioita, jotka vaatii sitä tietopohjaa, että ymmärtää mikä oli hyvä liike ja muuta tämmöistä. Vähän niin koripallo, seitetään vaan siihen korissa pallo ja sillä on 5 pelaajaa, mutta siihen liittyy vähän muutakin, mutta sitä on kuitenkin helppo sitten seurata. Okei, tietenkin kaikki säännöt ja muut vastaavat, jota tietenkin sitten Hearthstoneissakin löytyy. Mutta korteissa on selitykset, kunhan pelaaja selittää, mitä tapahtuu, niin hyvin voi seurata. Bla bla, mä lähdin taas puhumaan poskaa hirveästi ja jatkamaan samaa pointtia, mitä mä sanoin. Nyt lopettaa tuossa aikaa sitten, mutta mä ajattelin vaan, että mulla ei voi olla liian lyhyitä videoita, mä tiedän, että kuka ei katso tähän vaiheeseen asti. Hei hei!